Hei, olen Pauliina Silvennoinen ja toimin lehtorina Jyväskylän ammattikorkeakoulussa. 2014-2015 vuosina olen ollut mukana tämmöisessä koulutuksen kehittämishankkeessa kuin AIRA. Ja siellä me on kehitetty mallia ja työmenetelmiä restonomin oman osaamisen tunnistamiseen ja siitä viestimisen taitojen kehittämiseen. Ja siihen liittyy olennaisesti portfoliotyöskentely, mihin me on haettu vähän toimintamallia ja kerron siitä tästä myös lyhyesti. Taustalla tässä koko ajatuksessa on ollut kokemuksellisen pedagogiikan periaatteet ja se, että opiskelija olisi valmistumisvaiheessa, hänellä olisi paremmat valmiudet hakea töitä ja viestiä siitä opintojen tuomasta osaamisesta, mitä hänellä on mukanaan. Täällä ylimmällä rivillä kuviossa näkyy ne opiskelijan prosessi ja mitä hänelle siitä on tavoite saavutettavan. Tässä toisella rivillä on kuvattu ensimmäisen, toisen ja kolmannen vuoden opintojaksoja, minkä sisällä me ollaan testattu, pilotoitu vähän eri menetelmiä tämän oman osaamisen tunnistamiseksi ja nyt 2015 syksyllä lähdetään sitten viemään niitä käyttöön. Näillä halutaan varmistaa, että on sellaiset korvamerkityt opintojaksot, joilla varmasti tulee kytkös tänne portfoliotyöskentelyyn. Eli näillä opintojaksoilla opintojakso alussa lähdetään katsomaan, että mikä on se kunkin opiskelijan tulokulma siihen aiheeseen. Tehdään sitä yhteisöllisesti ja pyritään samalla myös sitouttamaan ja motivoimaan, orientoimaan sitä opiskelijaa tämän opintojakson teemaan ja aiheisiin. Ja toisaalta sitten opintojakson päätettyä työpajanomaisesti autetaan opiskelijaa tunnistamaan ja huomaamaan, mitä kaikkea hän oppii ja mitä sinne reppuun kertyy tältä opintojakson reissulta. Näistä muutamista menetelmistä, mitkä me on hyväksi havaittu, niin on laadittu sitten toinen video, mihin voit palata myöhemmin. Harjoitteluohjaus ja harjoittelut, 2 harjoittelua restonomi-opinnoissa, niin ne on niitä oikein soveltavia, eli missä sitä oman osaamisen kiteyttämistä ja viestimistä sitten kokeillaan ihan käytännössä. Meillä on harjoitteluinfoja, kansainvälisinfo ja sitten meillä on tämmöinen henkilökohtainen helpdesk-palvelu viikoittain, vähän vastaanottoaika, mihin opiskelija voi henkilökohtaisen neuvontaa ohjausta harjoitteluun liittyen. Monesti se on myös sellaista niin kuin vahvistusta ja sen oikean suunnan niin kuin tukemista, mitä opiskelija on suunnitellut. Ensimmäisen harjoittelun jälkeen on harjoitteluseminaari, jonka tavoitteena on, että jaetaan kokemuksia ja opiskelija huomaa, että on erilaisia näkökulmia ja tavoitteita ja ihmisillä lähteä harjoitteluun ja saa ehkä inspiraatiota, ideoita ja rohkeutta sitten miettiä tulevia opintoja, asettaa tavoitteita toisen vuoden opinnoille ja sille kakkosharjoittelulle, suuntaavalle harjoittelulle sitten opintojen myöhemmässä vaiheessa. Ja kaikki tämä niin kuin perustyö, se portfolio, mihin tavallaan koitetaan maadottaa tätä kokemusta, on osaajana kehittyminen, opintojakso, mikä jatkuu läpi opintojen ja tutor-opettaja siellä avainasemassa. HOPS-keskustelut on ollut aina meillä tärkeä osa, henkilökohtainen ohjaustuokio, suunnannäyttäjä opinnoille ja osaamisen kehittämiselle. Ja siihen nyt lisänä uutena tulee toi työnhaun taidot, joka ehkä on enemmän tämmöinen oman osaamisen myynti, kirjeen laatimista, se ajattelumalli, että ei haeta, vaan tarjotaan osaamista. Ja toisaalta sitten toi LinkedIn tämmöisenä julkisena portfoliona. Me emme edellytä opiskelijaa LinkedInin käyttöön, mutta halutaan tuossa ensimmäisenä vuonna varmistaa, että opiskelija ainakin on tietoinen tällaisesta tällä hetkellä niin suositusta osaamisen viestimisen kanavasta, että halutaan tarjota se kaikille. Portfoliotyöpajoja on ensimmäisen vuoden aikana 1–2.
Siinä halutaan, että se kytkös täältä opintojaksoilta että se varmasti tulee tunnistettua. Portfolio tässä vaiheessa ohjataan, että se tehdään Optimassa, jotta opettaja myös voi seurata ja tutor-opettaja voi seurata sen etenemistä. Portfolio on myös opiskelija valitsee suuntautumisensa kärkiopintoihin tuossa ensimmäisen vuoden lokamarraskuussa, niin portfolio toimii myös siinä yhtenä työkaluna siinä työssä. Toisena vuonna portfoliotyöpaja on sitten ehkä vielä enempi ruvetaan painottaa sitä ulospäin viestimistä omasta osaamisesta. Ja sitä tukee myös 3. vuoden palveluaalto ja messut, joka on kaikille restonomiopiskelijoilla mukana konseptin kehitysopintojakso yhteydessä. Niillä messuilla harjoitellaan oman itse kehitetyn konseptin myyntipuhetta ja markkinointia ja siitä kiteytettyä viestiä, jolloin se tukee myös siitä, että miten minä sitä omaa osaamistani kiteytän ja viestin sitten kun työnhaun aika on ja mahdollisesti kakkosharjoittelu ja opinnäytetyöaiheen keskustelut työnantajan kanssa. Että tämmöistä polkua ollaan mietitty ja nyt 2015 syksyllä lähdetään tätä sitten toteuttamaan, kun on pilotoitu jo viime talvena näitä eri osa-alueita ja erilaisia menetelmiä ja katsottu niistä semmoisia meille sopivampia. Kiitos ajastasi.